Missä mä oon? Ai niin, mulla on tääkin kanava. Joo, sori, on kestänyt vähän aikaa. Mä oon ollut vähän kiireinen, joo, niin... Mitä vittua mä sanon? Niin joo, niin. Mä voin käyttää tänään. Mä lähdin kaverin kanssa siis Norjaan. Joo, mä tein tän. Masablogi 2. Elektrinen puukelu alkaa Sonkerveltä, meidän pikkupaskakylästä, mistä me menimme Rovaniemen kautta, muistaakseni Pykejaan, sinne aurinkoisille rannoille. Tässä vähän klippejä siltä matkalta, koska en jaksa puhua. Sulla on korttia, Matti. Mitä? Sulla ei ole korttia. Mitään niistä. Mukava kokoneen halkivuudessa lasissa. Joo. Ei pitäis vaikuttaa mihinkään. Ainakaan ajaa. It's the car who lived. Niin vittu, se on salava muuta. Oot oikeesti. Tulos auto. Alkoo? No. Aa. Niinku kun mennään tätä ihmeen itäpuolen Suomeen ajellen. Mä oon tulossa tätä ihmeen Rovaniemen Kittilän kautta Lappiin. Siinä ei yksi voida tämmöstä. Kamera ei suostu toimimaan. Rovaniemelle. Siis, mikäs mahtaa olla seuraava kohde? Pohjoiseen. Koko Ire vielä. Mä voin nasauttaa sitä kasseille, niin se herää. En kuule kieltävää vastausta. Jannu on aikanaan. Oikein se Matti kertoo tarkistaa kartasta, että mihin suuntaan pitää mennä. Well, fine. Sodankylä. Very nice. Toi on niinku suljettu pizzahatti. Tilaat sieltä pizzan, että wow, tässä pizzassa on ylimääräisiä munia. Vaikka siinä ei pizzassa ollut sellainen munia. It's the surprise. And the surprise is salmonella. Pohjoisessa aloimme tavata outoja kitukasvuisia hirviä. Tööttää. Niin. Get the fuck out of here. Ei antaa se. Get the fuck out of here. Antoja. Mitä tekee? There's some space back in the trunk. Nyt me ollaan Norjan puolella. Mitä se sanoo siis? 92. Look at that. Rules for entry. Mitä se sanoo siellä? Ei olla luettu. Okei, käytä aina ajovaloja. Okei. Norjassa näimme heti nämä ihanat maisemat. Teet mykket britti. Verimykket. Mykket pätree om Sverige. Värjäämme hyvin ja sitten vittu tyhjä. Okei. Kuten mitä? En tiedä. It's like a field, but with trees and green. Wow. Look at that! Would you look at that? Wow!
amazing place this Norway. Oh, you wouldn't believe it. Se ollaan Norjas nyt. Ei perkele mitkä maisemat. Se on vittu norjalaiset maisemat siellä. Voi ihan helvettilöinen. Ei tämmöstä niekko Timoas. Ei. Kyllä tämmönen kelepais. Kelepais. Joo. That are very nice. Tokkees. Ai itseläinen. Semmosta se on niin, että täällä kun ollaan tuolla Hopintien maailmassa. Että ei sitä ois uskonut, että Tolkieni kirjoitti maailmansa tähän maagisen Norjan muahan mukkailla. Oi, että. Let's go to Little Finland. Yeah. Lilla Finlandes. Lilla Finland. To the great unknown. Toivottavasti maisema muuttuu sopivan masentavaksi, että emme järkyty tästä muutoksesta. Joo, se on se, että ei tule sitä kulttuurishokkia, että joo, Niin. tää on niinku Suomessa. Sopeutuu paremmin. Se kun palataan Suomeen, pikku Suomeen. Oo. Silleen, ei, tuolla ei ole horisontti. Ne on vitun vuoria. Sitä minäkin, että siinä niinku, ne näyttää pieniltä täällä, mutta kun varmasti mitä lähemmäs tajuat, että ne on ihan vitun isoja. Ja ne näyttää olevan lähellä, mutta ne on Ne on vaan vitun kaukana Niin, ja ne on vitun isoja. Niin, sitä minä... Niin, siis... Se on semmonen niinku näköharha, että sitä ei meinaa Silleen, tuolla on pilviä, mutta ne on just noiden yläpuolella. What the fuck? Mom, why can't we have Norway in home? At home, yeah. Norway in home. Norway at home, joo. Se kyllä yksi mäki. Niin, se olisi meidän pihamäki. Se on näyttää sitä, jee. Yeah. We are in Norway now. There's Norway, this is Ui, tässä on meillä vuoristomäkikin tässä. Ne ylös ja alas ja ylös ja alas. Easy there. Easy there, girl. You had me spooked for a second. Jos tulee niin myöhään, niin ehkä ei tule niin paljon vastaan. En usko, että Matti, jos Jere täällä liikkuu muutenkaan kovin paljon autoja. Jere, Matti, Aatu, Jere, Matti. Joo, onko se Osku olisi tässä vieressä? Osku? Osku! How did you get in here? Siinä on, kattokaa, se on jäämerta. It's still not in ice. Matti, se on jäätä. Se on nestemäistä jäätä. Se ei ole vettä, se ei vettä, se on nestemäistä jäätä. Important distinction. Niin olisi kyllä pitänyt mainita tuo aiemmin. I specifically came here for solid ice. Kun sä kastat ittees tossa, niin sun pallit jäätyy niinku millikokkoon. Jos me löydetään mitään semmoista hyvää telttapaikkaa. Niin, nuo on tällaisia kalakasvattamoja. Niin. Jos me löydetään mitään hyvää telttapaikkaa sieltä, niin tullaan tänne takaisin.
Ei tää vaikka johonkin tämmöiseen paikkaan ja vie se teltta tonne ylös. Mä en usko oikein, että on järkevä idea pystyttää teltta ihan meren viereen. Mitä? Koska kyllä vesistöjen vieressä on aina kylmempää. Ihan kuin siellä olisi jokin tuuli näin meren vieressä. Jos voisin niinku nimetä sen ehkä lyhyemmin, olisiko se merituuli? Ja vesi sitoo itteensä paljon heikommin lämpöä. Ei vesi osaa sitoa. Niin se on käsiä. Niin. Olit oikeassa. Catch it Se oli taivasta vielä. Look at that. Meri. Siinä se on. Jäämeri. Siellä ei oo enää vuoristoja enää. Kuka haluaa mennä hukkumaan niinku siis uimaan? The unknown horizons. Forbidden realms. Kyllä sitä uskoo, että viikingit pelkäs, että siellä on iso kierme. Joo. Uskoohan sitä tässä itekin jo. Minä pelkään kulkenut näitä mäkiä ylös, kun mä en tiedä yhtään mitä on toisella puolella. Saattaa olla joku... Siellä voi olla jätti. Jootum tulee. Tai Odin itse. Odin jumpscare. Rölli tulee siellä vastaan. Rölli tulee auto. Tää on niinku se klassinen se jumpscare video, missä se auto menee. Ihmettä minä edes muistan sen. Perfect. Tuo on jonkun kesämäki, ei mennyt sen pihavoja jättää. Kato, tuossakin on jäätä. Joo. Jee. Jee. Ja tuossa? Niin sanomassa, että siis meillä oli kerran yhtenä vuonna silleen, että meillä on ollut heinäkuuhun asti oikeastaan niin yhdessä meidän pihan kohdassa niin lunta. Se oli juuri semmosessa, juuri semmosessa kohtaa, missä toi... Miettikää ihmiset. Sähän on lunta. Ei tommosta siellä kotona nähdä. Ei ihan kyllä joo. Niitä se kartta näyttää. Suoraan mennään tätä tietä. Niin no, se olisi hyvin hankalaa, että me oltais eksytty tässä. Se on hyvin vaikea vielä suoraan tätä tietä oikeastaan. Illan tullessa päätimme alkaa retkeilemään. Tai no, pakko oli. Meillä ei ollut yösiä, niin And it all changed when the Fire Nation. maittavan, mutta jostain syystä suolaisen ruoan jälkeen oli aika pitää vähän hauskaa ennen nukkumaan menoa. Joo! Melkein. Samaan kohti. Hauska juttu telttailusta. Meillä oli siis oikeasti vain yksi, johon me kaikki kolme jouduttiin menemään. Minä heräsin keskellä yötä siihen, että mä olin kuolla kylmyyteen. No, lopulta mä pystyin selviämään yö yli. Aamulla mä sitten kysyin multa, että hei, oliks teilläkin kylmä? Ja Jere vastaa, että ei, mulla oli itse asiassa kuuma. Mä sanoin, anteeksi, mitä vittua? Kävikin ilmi, että Jere oli nukkunut auringon puolella, niin hän oli pysynyt lämpimänä, kun taas minä olin varjon puolella, missä oli ihan vitun kylmä. Ja niin, seuraavana aamuna. Me päätettiin lähteä pienelle aamulenkille, tällaista randomia vuoristoreittiä pitkin. Jonkin aikaa kiivettyessä, niin sen päältä löytyi jännästi tällainen luonnonlampi, missä me heti tietysti luonnollisesti alettiin myös leikkimään. Kalastusta. This is fishing. My kind of fish. The Norwegian fisk doesn't want to come out. It doesn't want the stick. Too bad.
It would be good stick. Ja niin, olimme matkamme päässä, Jäämeren saunalla. Otimme vaatteemme pois ja astuimme aivan vitun kylmään veteen. Tähän sopisi tietty kappale, mutta minä epäilen, että YouTube on jo ollut hyvin kielteinen tästä videosta muutenkin. Katos perkele. Mutta pääsimme näille kauniille hiekkarannoille, suolaiseen veteen. Ja kaikista vastoinkäymisistä huolimatta, mitä tällä videolla en viiti mainita, oli kivaa. Suosittelisin. Joo, tässä oli se video. Nähdään ensi vuonna tai joskus, en tiedä. Bye bye! Kikkeli kutistuu. Sieltä se tulee. Dyn, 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 dyn.